pelissä. Koska sit on pelottaa. The door. Mitä tässä otetaan tästä? Miks on rosa? Jaa. Sitä pitää painaa. Ei! Käytävä! Stefano! Tai ei mikään sen jätkin nimi onkaan. Kuta on sovennut?
Ellie's ejection for pushing the cash. Whoa! Kivasti rahaa. Ellie's ejection his wife. Always. Yeah, son. Oh! Oh, mä pelästin! Ei tuli tommonen randomi. Upstairs! We go! Hei. Mä pelkään. Upstairs! Mutta mä haluan mennä ylös. So much stuff! Mä en oo rikkoa. Jos joku tulee! Nyt tappaa minut! No niin, tuoli. Pikkuset paikat. Hiljaa. Inside the tap. Miksi mä saan se panoa nostettua? No ei sitten. Tää on sun paras juttu. Miten pelin pitää olla näin pelottavaa? Oikeesti? Häh? Et oo tosissas? Ei, mun pitää mennä toiseen suuntaan. Mut en mä uskoa, mitä... Ei. Fönnien suostava tämä. Tähänkö sen avaimen tarvii sitten? Ei mitä mä tein. Joku kävelee. Kuka soittaa pianoa? Goes to a gender grid forward and must be made. I have information, herbs, food and everything else that could ever be possible to heal a human being. Let know I Ellie's ejection will be not rest until this ceremony has been made. So far I have a work table for a loud murder. But that will most likely change when this process is finally done. I will continue to document my finding and come up with the greatest innovation. No, God, Kaikstalvola! I will be gone in history. Oh my God. Ketkä on taitavan ero?
Jee, ovi! Sieltä sitä pianosoittoa on muuten kuulus. Mitä mä teen? Mä pelkään jo. Mä en edes tiedä mitä tässä pitää tehdä. Medicine burns. Mitä tää on? All is good. A sing head case. Potion. Ai jaha. Oh, kaappi. Verta. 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 Okay. Nothing. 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 Onneksi ei vielä tapahtu mitään. Nyt se taukee. Ai aha. Tässä sitä pienoa suhtuu. Phew. All went well. The gas looks really nice. Nasty. Ai aha. I was told around it. The blessing showed. Stop my stores. Stop waiting because of the... I'm not going to lie. However, it comes to powerful head case. Feeling that I don't feel like I'm ready. Me anymore. All of those side effects will be better in an hour at least. Yeah. Paita. Paita. Jätkällä ei ainakaan ole ongelmia paitojen suhteen. Tänne paljon. Oh god, it's been 5 hours. I can't feel anything in my body. Elias called me in to my arm. And it's embarrassing, becomes infected. I lost all my blood. We are going to replace with a metal. Until we can get a real one in. God save me. At last my server has been blah blah blah. Ai jaa, ton takia se menettiin niin paljon verta. Okei, mä rikon ton. No niin, pumpalanen. Duali! Wuhuu! Duali, sit aside. Kunnon respawn. Mitä tässä lukee? I don't read. Skull! Älä nosta skullia. Älä nosta. Okei. Okay. Oh yes! Another one. Today is big day. Ellie's letting me test the first... Ai niin, mun olisi varmaan pitää lukea ne toista päin, eikä tosta aloittaa siellä. Where does this all blood go? Upstairs we go. Tai ei mennä! Ei mennä! Mennä. God damn it! Pitkät rappuset! Mennäänkö? Mennäänkö? Joo, mennä. Dum. Kukaan ei tuu takata. Se menee hyvin tämä näin, kyllä. Third floor! Oh my god! No niin, mennä. Mun syydän hakkaa. Mä pelkään. Uskotteko? Minä ainakin uskon. Uskot. Kestää vielä, kun te loudaa. Mä luulin, että tähän jaksiks muus, kun soita sanoi. Tönkää editaali mies. Miten päin ovet aukeaa? Näin päin.
Nice door you have there. Siis me on nää ovet on muuten rasvattu. Just kauheat äänet kuuluu aina, kun ne aukaisee tai pistää kiinni. Why there is nothing here? Nothing, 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 nothing. Mä vieläkin voin odottaa sitä kohtaa, että milloin ne morsot tulee. Oi! Fair. Slow! Nah. Ei mulle soo mitään! Anna mulle jotain. Einstein's darkness. Really slowly brain. Okay. Pystään vähän valoittaa. Mulla lamppu! Dad. Oh, mä en mene tuohon huoneeseen! Mennäänkö? Mennään. Vaikka mä tiedän, että siinä tapahtuu jotain. Mennään. Katsojen vuoksi. Hei, tuoli! Tuoli, tuoli. Oho, anteeksi tuoli. Tule mukaan. No, tuletko sinä? Niin. No, no, yks menee rikki. The following a work beast. United Kingdom. Mä tiesin, britit. Teidän takia. Tätä jakso lukee. One print of current actic. Jotain randomia. On siinäkin yksi ruma maalaus muuten. Why so serious? Huu taas tota. Mä vihaan noita tyyppejä. Teidän takia mä pelastin koko ajan. Eiks mulla mitään avainta? No. Ei. Here we go then. Hello. Morso. Ei sitten. Mennään! Nothing! Nothing! Miksi? Miksi? Oho, anteeksi. Miksi täällä ei ole ketään? Oh my god! Miksi ihmeessä tosta lähtee rappuset? Joku ei sanonut. Ja sänkykin täällä. Eiku ei toi ole sänky. Se on sohva, missä on tämmöinen tinteri. Yes, light the place. Help us, Will. Onko se? Tuoli! Hyvä tää sun katto. Kiitos. No hyppääksä? No ei sit! Ei sit! Ei jaksa hypätä tommosesta. En pakota. Luostaan. No niin, mennään. Hello. No, te valoinen huone. What's up, Pintier? Oh, tossa on ne rumat lapuset. Oh, mikä tää on? Ajaa! Siihen. Anteeksi. Joku on vähän joupatellut tää. Eikö täällä oo mitään? Lisää tämmösiä outoja huoneita. Aa, mä tiedän. Mun täytyy tonne ylös sitten. Koska mä menin ton kohan jutosta. Ui. Olla hyvä. Nyt on takka tuli. Lämmittää kaikkia.
varsinkin teitä katsojia siellä toisessa päässä. Hello! Ui! Pimeä paikka! Pelkkää pimeätä. Morsot. Älkää olko kaapissa. Mikä sinä olet? Luuta! Tule luuta. Siivotaan. Siivotaan tämän tästä. Kaikkia. Ovi. Oh, se pano! Mites mä käännän sut? Oho, mä haluan heittää sua. Tule käteen, Sepano. Noni. Kunnolla, hei. Miten mä käännän sua? Jasma. Sepano, sinä makas siinä. Tossa noin. Kova pehmeä peitto sulle. Mikä toi on? Mä näen jotain mustaa siellä. Siellä oli musta, näittekö te sen? Näittekö? Mennään katsomaan. Ah, Naked Man. Tossa on joku kimaltaa tuolla. What are you? Who you are? Tell me. Ai jaa, sä oot tommonen. Jaha. Sinä nukut väärässä ajassa. You must. No. Aa, nyt mä taisin mitä siirtää. Kauas lähemmäs, kauas lähemmäs. Noin. Ota sitä lampua, sä toivoo jotain. Kun vähän hinkaat sitä siinä. Joo. Hello. No. Ovesta ei pääse läpi. Naked Man. Mikä se oli? Stop wasting. Oh, älä sittenkään. Perfect. People are coming into my shop after seeing the fires. I have to put around town. This works out very nicely. As long as they keep coming in, I can continue to sacrifice them for the blood. Blood needed in the London. At least they die. In the name of Snainsley. Jota jännä. I think I have successfully been able to Dublin take a working version of the serum. I will lock them away and soon sell them. I'm going to be famous. Alright, back to work. Okay. Jungun pää. Genius. Mikä se ääni oli? Pelästyi sitä niin paljon. Lähdin juoksemaan jonnekin. Minnepä mun pitää sit mennä, kun mä en otettanut avaimiakaan edes. Ja sit se yhteen huoneeseen tarvii avaimen. Mun missä on nyt jotain? Dum dum, dum dum, dum dum. Onks tää joku toinen huone? Joku liikkus! Se en ollu mä. Ai se oot jo tuoli, mitä mä työnnäsin. Jaa. Ui, laatikko. Nothing. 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 Köyhä huone. Eiks tää mitään parempaa tekemistä? Mä katta vatsilla olette täällä. Kaikki nää laatikotkin.
Älä tule sisään. Se oli pelottava TNT-räjähdys. Sitten mä... Ding ding ding. What happened? Get up, man. Loading. Täh? Kuolinks mä? This note, you should not have gone in there, Derek. Miksei? All the way up here. Kuka puhus? Kuka se oli? Morso! Morso tulee! Mitä mä teen? Mitä mä teen? Minne mä meen piiloon? Minne? Ei, mutta loppu pitää valokin. Please, oletko me nyt pois jo? Ei saa olla pimeydessäkään. Mä en tiedä, onks mennyt pois jo. Joku on mad. Mad! Ui ui, näyttääks se joku rikkos ove sitä? Mikä se huone oli, missä oli mikä oli lukossa? Sitä mä en yhtään muista. Ui, mitä tää muuta tekee? Onks se toi huone? Stairway. Avoid at enemies. Ei täällä ees oo ketään. Mitä tapahtuu? Mä en osaa pelata tätä peliä. Joku juoksee mua kohti. Siinä se oli! Ei juosta nypyrä! Ei juosta! Taksepäin! Mut se ovi oli tuo! Juokse! Run! Mä en pelästynyt. Minne mun pitää mennä? Tää ei kerro mulle mitään. Älä loppu. Ei. Nyt mulla loppu. Mitä mun pitää tehdä? Jaa, sinne mun piti mennä! Minä osaan! Yeah!
niin sit sinne meni mun... Menikö? There is no oil left in the mantle. You need to go. You need to find oil and oil protein to use. It make the lemon work again. Eikä mä mennyt pimeässä juoksemaan. Ei tässä oo mitään järkeä, jos mulla ei oo oilia. Mä en näe mitään! Tonne on, jos mä en oo vieläkään pääs. Ei nyt ainakaan tapahdu taas näin! Se tulee ovesta läpi ja syöpi! Apuita strategia. Mitä me tehdään? Mietitään hetki. Sitten vieläkö me tietää, mistä ovesta se tulee? Ei kerrota! Kun en mä näe mitään. Se tuli jo muka! Joo! Se juoksee jo mun takana varmaan. Siis... Tää ei anna mun mitään mahdollisuutta. Jos mä nyt käyn sen viereen, siinä on ovi. Mutta mitä mä sitten teen? Sit se on se yksi kaappi. No mitä mä sieltä, kun ei mulla enää oiliakaan? Ja se tää musiikki järsyttää tosi paljon. Mut mä en uskalla kääntyä. Mitäs vaan kuvalla ja lopetetaan siihen? Mä en uskalla kuvalla. That's scary feeling. Miks? Miks? Ei back. Tota mun ei pitänyt painaa, mun piti painaa jotain muuta, mutta siis... Sitten kun se juoksee mua päin... Minne minä juoksen? Siin vieressä on ovi. Nyt sitä toisellakin, ove, toisellakin puolella ovi. Ja sit siinä mun edessä on ovi. Siis, mistä mä tiedän mistä se tulee? Siinä se olisi... Ah! Se tuli jo! Aijaa, mä en kuollu sitä ekasta löynnistä, mutta ihan sama. Joo, mutta siis eiköhän tää nyt ollut tässä. Nähdään sit ensi kerralla. Moro.